Nostellaanpa siitä tuota sullit kyyttiin. Saitetaan vähän vaakaa lähemmäs. Muutama satasen tuota heittänyt liian vähän näyttänyt tuohon. Noin ja taaraus ja siitä nolli. Tästä saa kuitenkaan painaa niin hyvää näillä tuota. Saa jellä, kun en tiedä, että siinä ei tuu ylikuormaa ainakaan, vaikka valehtelee sitten vaakka. Kestä hirveitä alkaa asettelemaan toinen auto. Toinen auto on, mitä hän tuo. Ja on jo, minä varmaan kerkkien kohtuudella tehdä kuormaa. Sahalta lähin tuosta, niin se tuli vastaan. Olisiko ollut puoli tuntia jäljessä sen. Siinä vaiheessa vaatii, se joutuu ottamaan sahalla, niin se äkkiä menee 3 varttia. Tää tulee väliin. No. Tää ottaa vähän keskeltä pinnaa, mitä aikaisemmin tuolta päästä on ottanut. Niin. Pystyy vähän kahdella autolla yhtä aikaa lastaamaan tässä, jos sattuu peräkannaan tulee. Niin sanotusti katkaisee tämän pinon. Ja niin ei pitäisi melkein pitkästä pinosta ottaakin. Pitkästä pinosta muuten niin ottaa keskeltä. Ihan niin hölöpäkkä pino okkuli. Joskus silloin kun Venäjältä ajoi talavitien varresta kun ajettiin. Kolmas koivuja tehtiin. Oliko meitä 6-7 autoa peräkkäin parallaan pinolla. Siitä ei paljon pinoa lyhentynyt. Jokainen 3 kilometriä. Mitä sitä otettiin? 35, 36 monttia, ja se oli, en muista enää. Eihän niitä otettu sinne väriksi vaan kyytiin. Ei ne ollut 55 tonniahan se taisi olla se kokonaispaino luvallisesti ja sitten vähän kikkaili telinnostojen kanssa. Jos se joutuu vaakalle, saa vielä vähän enää. Saa vaakalle lähtö tuli välittömästi, jos oli 2 kuutiota liikaa lapussa motteja. Harmi, kun ei siitä ajasta ole ei yhtään valokuvaa. Jäljellä niitä oli joskus, vaan ne on... Ei ole tullut tehtyä tosiaan paperikuvia. Ne on jäänyt tuota jonnekin matkan varrelle. Muistikortteihin ja vanhoihin tietokoneisiin. Ne ei ole saanut luoda.
aurinko polttanut noita leimoja. Onko tässä kunnon leimapuita ollenkaan? Saattaa olla, että se aurinko kun porottaa, niin se katoaa nuo leimat. Iso tyvi tuolla, mun pakko saada tuonne laittaa. Laittaa tuohon. Ja se siihen päälle, niin sehän tasoittuu kummasti. Toinenkin laitetaan vähän etuuttaa alhaalla. Raskaita kun siis kuivii. Vai nyt siinä on joku jo ulkopuoli? Tippuko se maahan vai minne se? Eikö tuolla lähde töröttää? Tuolla ne vielä töröttää. Otetaanpa se sieltä pois. Asettukaapa nyt siihen. Jonkunlainen kuoppa teille nyt kehitellä tuon vinssillä. Pannaanpa tuo tuohon vähän niin kuin pönkäksi ja aletaan tuota kaivelemaan semmoisia isoja. Isoja jytiköitä siinä. Saavi kunnon polo. Kunnon kolo on tehty. Siinä on yksi numero puutuu semmoinenkin laadittava tuonne reunaan, että se näkyy tuon. Filimillä sitten tehtaalle päin. Pannaanpa siihen vähän lisää viereen puuta, niin ne ei pyöri tuossa. Eivät pyöri, joo. Vielä teen tämmöisen mukavia tuossa. Täällä nyt on painon kanssa niinkään merkitystä lähinnä se, että se on vaan täyden näköinen. Jonkun lailla puulahan se tietenkin kerttyykö näitä yksitellen nostelee tuohon. Tarpeeksi.
äkkiä 1000 kiloa tietenkin kertyy, mutta täällä ei nyt kuitenkaan 14 tonnia on painoa. Onnistuisiko se tuohon laittaa nois nakkaistuu? Missä täällä oli yksi valtava? Tuollahan se on tuolla. Kuusen jyti. Pannaan tuon pyöräytetään niin huulille tuohon. Helppo puottahtuu. Siihenhän se jää. Tuolta vielä katsotaan tuon pänne. Mä luulen, että alkaa olla melko valmistuu. Niin. Tämähän on tietenkin se puu justiinsa, mikä sitten hajottaa tuon koko kuopan tuosta, kun sillä alat laittamaan tuon. Ja siinä käypi ylle. Noin, vieläkö se menee reon? Vielähän se menisi jonkunlaan. Onpahan tää vennäkö. Nyt kettinki yli, että ei tota enää tuttu värkättyä, kun se onnistui tuo kuoppa noin, että ei kertaakaan purkaa. Kettinkihän se ei lähde, kun se on leukojen välissä. Ja minä eikä torstainahan minä tuota... Oho, nyt on ylettimelle, että kumpi noin päässäkin. Kiristin vähän tuota hyttää tästä nosturista. Eri mukava, kun se remua ja koliisi. Tärisen ja vaikka teen mitä kaikkea. Pannaanpa tuo appi päälle, että näkyykö se tuota. Näkyykö sieltä mitta, kun kannan lokkaan laitontu. Annaanpa tuosta savukeposkeen. Niin saapi tuota... Miten se nyt alkaa tuo taarata tuo koora? Miten se alkaa nyt herjaamaan, kun tuota. Joo, näin minä tietysti saattaa tietysti. Turraati ehkä vähän liikaa vaseliinia siihen. Minä en ole tuohon riipukkeeseen. En aina ihan joka rasvauskerta laita. Vaseliinia jos laitan, niin ihan on vain niin käsirässilläkin, jos laitan, niin yksi painallu. Painoinen kourallinen, kun oli mäntyjä melkein koko kohan. No nyt turruttaa jo kääntäjältä joku letku.
Niinkö. Pyörähtikö se tuo nippa auki, kun se äsken otti tuohon pinnoon kiinni? Eikö tuolla puolellahan mulla on ne avaimet? Mennäänpä siitä standbyn tilaa päälle. Mikä täällä on niinku homman nime? Tarviiko tässä alkaa tuota isompia operaatioita tekee? Mistä se tulee se öljy? Ha. Tuolta aukasi nippan. Ei näitä ei tarvi olla kameraa virittelemään sen kummemmin. Äsken vähän otti tuohon pinon nokkaan, kun nosti noita kettinkejä. Tarttu tuo letku, niin se pyörätti vissiin sen auki. Pannaan se kiinni. Kaikkihan tietää, miten letku kiristetty. Saatteko se pyörähtää auki? Se ei tarvi kuin pikkusen vaan tuo mutteri pyörähtää. Niin siinäpä se on. Paskasia avaimiahan ei laadeta. Laatikko. Mennäänpä tuosta tuo. Kettinkin on valmiiksi, kun kerran tässä on. Niin lyhyt tuo etummainen kettinki, että se ei. Tuommoisen kun laittaa kukkuriin. Vähän reilumman kolon joutuu tekemään, niin ei aina ole yltänyt. No, jaas oli mun. Stempaan. No kun ihmettelin, tuli tuota turskahti tuohon, alkoi tulemaan pisteitä tuohon. Näkkyyhän esi. Minä ajattelin, no mistä se turruttaa öljyä. Sitten minä ajattelin, no perkele, sehän otti siihen pinnon kiinni. Nyt taas perittely. Oho, niinpä tieten. Se on varma, että se leukojen välistä tipahtaa. Sehän meni tuo. Ihmettelinkö ei. Joo, se veti, joo, meni vaakanletku. Joo, vaakanletku se oli, eikä ollutkaan tuu. No, mulla ei siihen taida olla letkuja. Eikä tuota nyt alkaa. Nämä painakkaan. Joo, vaakanletku se oliko se. Kokeilemme tuota uusiksi homma, kun tuota tuota tuus. Ylikuu meni mukaan tuo. Minä tiedän mikä. Totta se aurinko tuo helotti. Niin. Aurinko helotti vissiin tuohon kameraan niin se tuli vaan devis overheated.
filming stopper, vai mitä sinne luki. Miten tällä mittaa kesällä kuvaa, kun se ei kestä auringonvalossa on. Nyttenkä on 10 astetta vissiin lämmintä. Tämä tuntuu tosiaan tuota vähän painavemmilta tällä keskellä. Aina meni no miki. Mikin piuhat heti etten tuu. Miten nämä saapi käärittyä? No nyt se vissi. Nyt se vissi on että ne ei. Se on imaton mänty. No melkein käytävä kahtomossa tuota sitten. Mitä se painaa? Kun se oikeasi tuo vaakaan riipuke kerran. Tää on varmasti painavia, kun täällä on vielä lumeet täällä pinoon sisässä. Ristiromkkelissa ja tukijalan letkut on poikki ja muuttuneen valluu tuolta. Se tuo pyörähti. Miten se voi olla mahdollista, että se ei nyt pysy? Onhan tuo ennen pysynyt ja nyt ei ampumallakaan. Ei ampumallakaan, joo. Kyllä ne konemiehen arkea video, niin se on kyllä klassikko. Klassikko, tai ei se video ole kuin äänite. Äänite, siitä on saanut niin hyvin ja sloganeita itse kukaanen. Kylläpä se ruukaa olla, kun jotain remonttia tekee, joku ei taho onnistu, niin se on aina ensimmäisenä se, että onhan tuo ennen mennyt. Vaan tuo ennen meni ja nyt ei millään. Että se haluaa mennä tuohon.
yhdestä kohdalta me ottaa, että ei tuota pyörähtämistä. Kuivia kovenohaaraa niitä. Noin. Nakaataan, että menee reuna puuttu. Suunnalle omalle paikalle vai enemmän kuin nyt ne kuivia nämä. Kuivia nämä puut. Siitä kunnon jynkky viiää jo tuonne reunaan, niinkö vähän niinkö reserviä. Sen saapi asetella siihen sitten, kun asetella on tuota. Oho! Vähän pönkkäpuita siinä kaverina. Pönkkäpuita, että se pysyy tolopalla. Toloppaa vasten. Tolopallahan se ei ole, kun se on ylhäällä. Joo, se pitää käydä melkein kahtomassa se vaakan lukema. Tämä saattaa olla tässä, alkaa olla painoa tässä kärryssä. Noin niinkö perse tuntumalla. Kävemme tsiikaamassa öökalla. Mitä se näyttelee? Kyllä siinä alkaa olla. Kyllä siinä alkaa olla. Se saapi olla siinä. Muuta kuin sipistellään tuosta. Tasaiseksi, niin se saapi luvan kelevat. Se siitä ja loput kirjeessä, niin että se on. Sammalet puutetaan. Ei sitä vielä näkynyt tuosta auttua. Oho. Noin.
tähän tuli pikkuinen pitstoppi tuossa. Ilmapussi tuota. Alako vuotamaan, missä ne on ne rei? Tuolla se on tuo ventti. No. Siitä kantilta niin. Tuhkutteli ilmaa, rupesi tuossa 60 kilometriä ennen hallia. Meni kyyti yhtä kovaksi kuin jäljessä. Ja kulki yhtä mutkaisesti. Mutta että nyt on joku hämminki. Ei laittaa, niin sehän keolla humpasi. Suhina kuuluu. No, eipä siinä on siihen pussi tulossa jo, niin ei tässä hirveän pitkä stoppi tuu. Lähinnä vaan tekemisen tai vaihtamisen vaiva.